Mä vähän veikkaan, että kun se ruuvataan nyt tähän kunnolla kiinni se kakkoskutonen, niin se ei tule kauheasti siitä hetkahtamaan. Voisit sä auttaa yhdessä mökinrakennusprojektissa? No rakenna itse. Mä oon tässä vene kesken. Jaa, no ei kai se auta sitten kun itse rakentaa. No niin, mä tein tämmösiä palasia tähän tueksi tänne tän terassin etureunaan. Me laitetaan tähän kakkoskutonen vielä tähän näin, niin se tulee tarpeeksi pitkälle tänne se tuki. Tarkoituksena oli vaan vähän leventää tätä terassia, antaa sille vähän semmoista tuntua, että se olisi niin kuin leveämpi. Kaidehan tähän tulee vaan niin kuin 10 senttiä tännemmäs, mutta tämmöiset kulmaraudat mä lyön tänne sivuun kanssa. Meillä ei ole näitä kulmarautoja kuin 4, mutta se saa nyt riittää. Tukeva siitä tulee tälleen. Mä porasin tähän ruuveille reijät, että mä saan vedettyä ne pitkillä ruuveilla tänne kakkoskutoseen kiinni. Eli toi väli oli 750, niin se on 125 väleillä nää palikat. Mä laitan nää ruuvit tähän heppuun, niin mun ei tarvitse sitten miettiä niitä tossa noin kun mä mittailen. Saakuti ei tullut kynää mukaan. Saakuti perkuti. No, se on tossa. No niin, yhdestä oli unohtunut porata noin reijät, mutta sen saa tästä sivusta ja tästä nurkasta tulee joka tapauksessa vahva, kun se laitetaan tähän kiinni, tähän toiseen kakkoskutoseen tää kakkoskutonen, mikä menee läpi asti sitten tonne noin ja kannattelee näitä. Mä laitan noita kulmarautoja nyt. Mä laitan tähän tokaan ja tohon keskimmäiseen ja sitten noihin 2 viimeiseen tuolla. Mä laitan tähän tokaan ihan just sen takia, että tästä tulee todella tukeva, kun se tuupataan se kakkoskutonen, mikä tähän tulee, niin laitetaan tohon kakkoskutoseen kiinni. Niin se ei tuu siitä antamaan periksi. Se on ihan kiva, että joskus niin kuin isommissa ruuveissa ja noissa pienissä on sama kärki. Mutta kyllä mä myös tykkään siitä, että isossa ruuvissa on vähintään 25 kärki, ellei 30, riippuu vähän, että kuinka isossa ruuvissa. Tässä sattui vaan semmonen ikävä juttu, että oli naula tossa ton reijän alla suoraan. Kyllä se nyt sinne meni. Nämä on Pasloden kulmarautoja ja näihin on laskettu, että kuinka monta ruuvia tää kestää ja kuinka monta kannattaa laittaa. Tähän tulee 12 ruuvia. Mä vähän veikkaan, että kun se ruuvataan nyt tähän kunnolla kiinni se kakkoskutonen, niin se ei tule kauheasti siitä hetkahtamaan. Tää on meinaa semmonen rakenne. Yksi syy, minkä takia me laitetaan tähän tää lankku, on se, että muuten me ei saada edes näitä päitä mihinkään ruuvattua kiinni. Ja kun tästä nyt katsoo, että minkälainen rivi tää on, niin ei tää kovin nätiltä näytä tällä tavalla. Sitten kun me ollaan saatu tää suoraksi, niin me katkaistaan täältä vielä vähäsen ja vedetään tää suoraksi koko laita. Ei tää oo tän kummempaa hommaa. Me käydään hakemaan ne pitkät lankut tähän ja lyödään ne kiinni. Mä laitan tänne nyt viivan. Mittaan täältä
laudasta näin ja laitan tänne viivan 150, mihin se tulee se meidän lankku. Sitten mä ruuvaan siihen tämmösen apupalikan meille, minkä päälle mä voin nostaa sen lankun. Tässä yksin tehdessäni joutuu vähän miettimään tämmösiä asioita. Siinä on meidän aputuki. Sitten me nostetaan tää paikalle ja me katkaistaan se tosta. Toisessa päässä on tuo palikka tukena, niin me laitetaan se tästä yhdellä ruuvilla kiinni. Ja se pysyy siinä. Ja nyt kun toi toinen pää on ylhäällä asti kiinni, niin me nostetaan tätä niin paljon kuin jaksetaan. Noin. Ja tässä me nyt nähdään, että kuinka paljon toi juoksee tää laita. Se on ajan myötä vähän notkahtanut tuolta ja tästä tolpan kohdalta se on sitten noin ylhäällä. Sille me ei nyt voida mitään. Tai voitais me, mutta me ei ruveta tekemään sille nyt mitään. Mä en tiedä, että onko toi seuraava tolppa tossa ollut niin kuin vähän liian lyhyt muutenkin alun perinkin, koska se on tolla tavalla notkahtanut. Eihän sen pitäisi tolpan kohdalta tehdä noin. Siinä on siis ihan valettu pilari. Joo, mä tein tänne tämmöset kiilat. Otin tosta vähän mittaa ja sahasin tämmöset kiilat tänne. Koska paitsi että tää on notkahtanut tuon tolpan kohdalta, niin tän tolpan kohdalta tää on liikkunut tonne päin niin kuin 2,5 senttiä. Niin me laitetaan sinne tämmöset kiilat. Sitten tuupataan kiinni. Väitän, että kestää. Nyt näillä on sitten näillä terassilaudan päillä niin paikka, mihin ne ruuvataan kiinni. Sitten me jatketaan tonne päin, laitetaan toinen lankku perään. Sen toisen lankun laitossa mä taidan tehdä silleen, että mä laitan tähän jonkun laudan ruuveella kiinni ja nostan sen tuolta kyytiin ja ruuvaan toisesta päästä kiinni.